niihin. All right! Tervetuloa! Kiisto mua!
kattanut kuulla. Itse asiassa me soitettiin toi biisin ekana viime kerran tullut niitä. Kuinka moni oli viimeksi tää kattona sen? Jotkut oli mut näkee lisää. Pannaan sen matkakertomustarina kertoo tuota Kreetan saaristosta. Kuoppamäki meinas näköjään. Ja tässä vaiheessa voisi esitellä rummuissa Sami Kuoppamäki.
tarvii velkaa, että teille soittaa balladi. Eikö soittaa balladi? Let's go.
oikein sen pallan jäi. Thank you.
kappaleen ilhe. Niin se vaan todellakin tapahtuu. Se ihmeellistä. Äskeisestä mielettömistä kitarasoolosta vastasi Petri Valli. Kiitos. Kun kerran noin tykkäsit, sitten, niin mä en soita koko illan soolomaan.
Dixon and We're Two of a Kind. Tässä seuraavaksi vähän tutumpaa tavaraa. Hiljainen kummasti, kun tulee vähän oudompi biisi. Eikö niitä oikein pysty följään näitä biisejä? Pitäisi olla tuttu biisi silleen, että niin pysy messissä. Katsotaan miten tää seuraava. Tästä on erittäin yksinkertainen biisi tää seuraava.
lippuvallille. Stadin parhaalle tatuajalle, Blue Dragon Tattoo Studio. Tää biisi ei kyllä mitenkään niinku semmonen viesti, että epulle, että miten niinku elämä pitäisi hoitaa, mut tässä on kaikille vähän semmoista hyvää pikku ajateltavaa. About what you do.
kiitos.
Kaukomäki, Petri Valli, Kingston Wall. Kiitoksia näin äsken.